Hei, olen Armi Tuikka ja olen kone- ja tuotantotekniikan insinööri. Valmistuin Kajaanin ammattikorkeakoulusta. Työskentelen Terrafamella mallin käsittelyssä työjohtaja. Terrafame on monimetalliyritys, joka työllistää noin 700 henkilöä. Ja yhteistyökumppaneita meillä on toinen samanlainen määrä. Koordinoin töiden suunnittelua ja toteutusta, aikataulutusta ja kustannusten seurantaa. Lisäksi huolehdin työn turvallisuudesta, tehokkuudesta ja laadusta. Sitten se on mukavaa, kun on jokainen päivä erilainen, ei ole kahta samanlaista. Ja sitten mä tykkään kovasti siitä, että on projektitöitä ja erilaisia kehitystehtäviä, joissa pääsee sitten vähän monipuolisempiin tehtäviin ja kokonaisuutta sitten tekemään. Kajaanin ammattikorkeakoulussa opetus oli monipuolista ja laadukasta. Meillä oli hyvin paljon erilaisia laboraatiotöitä ja projektitöitä. Ja itse valitsin suuntautumisvaihtoehtoksi tuotannon johtamisen ja kaivannaistekniikan. Ja meillä oli erilaisia ryhmätöitä sitten siellä protopajalla, missä tehtiin seulonta ja muunlaisia töitä. Hyvä insinööri on innovatiivinen tulevaisuuteen kulkeva, joka on valmis haastamaan itsensä ja kehittymään. Ja häneltä löytyy paljon ongelmanratkaisukykyä. Hae sinne, missä teoria ja käytäntö kohtaa. Hae sinäkin Kamppiin.